Tervehdys, hyvää sunnuntaita koti-Suomeen, missä sitten lienetkin. Nyt ollaan oikein niin kuin perinteisessä espanjalaisessa kylässä, vähän kauempana Malagasta, Aloran kylässä. Tämä on kylä, missä asuu noin 15 000 ihmistä ja erittäin tyylikäs, idyllinen, oikein tämmöinen perinteinen espanjalainen paikka. Ja täällä on tänään, oliko se joku happiness day vai mikä iloisuuden päivä tai joku vastaava. Täällä on paljon ohjelmaa ja ihmisiä on liikenteessä. Mä halusin ottaa teidät tänne mukaan. Nyt näitä Espanjan livejä sitten tykitellään kerta kaikkiaan. Sitähän varten tänne on tultu viihdyttämään ja nauttimaan itse. Tää Aloran kylä on tosiaan täällä vuorella ja noin Fuengirollasta ehkä 1,5 tuntia. Parilla junalla pitää tänne tulla ja